Huomenta pupettes! Nyt olisi pupipäiväkirjan aika. Nyt on tiistai seuraava päivä. Mä otin sunnuntaina silloin risiiniöljyä ja magnesiumioksidia, eli eilen maanantaina mä kävin vessassa aktiivisesti. Koska mä yritän vähentää mun risiiniöljyn käyttöä, niin mä en ottanut sitä eilen illalla. Mä nykyään päätin, että jos mä otan sitä, niin mä otan sitä kerran päivässä, eli illalla. Ja vaikka mä en ottanut risiiniöljyä eilen, niin tänään, oh my god, things are flying out of me. Mä tiedän, että se johtuu siitä, että mä otin eilen magnesiumoksidia ja se on auttanut. Siitä asti, kun joku suositteli ottaa sitä enemmän kuin mitä pitää ottaa tai ohjataan ottaa ja se on auttanut heitä käymään vessassa, niin mä oon tehnyt samoin. Mä oon lukenut sen, että sitä ei voi olla sun kehossa liikaa, koska se ylimääräinen vaan poistuu kehosta, mutta mä en tiedä, jos tää pätee, voiko kertoa joku, jos mä voin yliannostaa magnesiumia sillä tavalla, että se jää oikeasti kehoon. Toivottavasti ei, koska se on ainoa keino muuten kuin toi risiiniöljy, joka auttaa mua käymään vessassa, vaikka se onkin diarrhea popsicles, I don't mind. Kun mä oon eilen ja tänään aktiivisesti juossut mun lempihuoneeseen, musta tuntuu, että mä en tänäänkään illalla ota sitä risiiniöljyä. Ja mä haluan nähdä, että kuinka pitkä aika mulla kestää ennen kuin mä tarvitsen sitä risiiniöljyä taas. Ja pärjääks mä nykyään vaan magnesiumia? Se olisi niin kuin oikeasti unelmatilanne, koska magnesiumi ei ole mikään lääke. So I don't mind taking that for the rest of my life. Se on idyylitilanne. Mutta kuten sanoin aikaisemmin, mä haluaisin työstää mun poopsicle-laatua myös. Niin toivottavasti, jos mä otan tota magnesiumia jonkun aikaa ilman risiiniöljyä ja sit vähennän sitä magnesiumin määrää, niin sitten magia tapahtuu ja mä alan käymään vessassa taas normisti. But until then, I'm just hoping.